No niin, kuusnepa on esillä kolvauspöydällä, mutta tämä ei ole korjausvideo, koska tämä kone toimii ihan hyvin. Kiitoksia muuten Paituvei Dekalle noita nappuloista, niin 64 näppäimistäkin on nyt sitten complete. Ihan sivuhuomautuksena. Kuva huojuu. Joo, ei korjata tätä, vaan katsellaan 64 softaa hiukan. Nimittäin tuossa on koneen ruutu. Ja toivottavasti se on terävänä. Siinä on, ehkä joku tunnistaa, load $1.8. Tarkoittaa, että levyasemasta on ladattu listaus. Mutta mistä me ollaan ladattu listaus, niin sepä onkin jännittävää. Tästä. Eli tietysti Lerpulta. Ja tämmönen energiapeli. Commodore 64. Energia 8.1. Niinhän se varmaan ladataan sitten mahdollisesti. Mikä on energiapeli? No kun minä en tiedä. Mä löysin tämän tuolta vanhoista laatikoista töistä ja tuli vastaan ja luki, että Commodore 64. Mä ajattelin, että tää täytyy tutkia. Mä en aidosti tiedä, mikä on energiapeli. Se on varmaan 80-luvulta ehkä suomalaisen ydinvoimahistoriaan liittyvää jotenkin, mutta en tiedä. Katsotaan, mitä levyltä löytyy. Levyn nimi on Ene. Sieltä löytyy sitten Energia. Eiköhän se mennyt niin, että load ja energia ja 8.1 program. Noin se varmaan ladataan se peli. Lähti lataamaan. 15412 lähti lataamaan, eli ei toi lerppu täysin rikki ole. En tiedä miten kauan tässä menee. Nyt on 3 minuuttia videota täynnä. Mä taidan laittaa pausen, koska tää nyt ei tee yhtään mitään varmaan. Tässä ei mitään loaderia näytä olevan. Niin mä paan pauselle ja jatketaan sitten, kun tää on lataantunut. No ei siinä kauaa mennyt, ehkä puoli minuuttia. Alle minuutin siinä, kun mä pistin pausen, niin ready, eli vaikuttaa siltä, että levy saattaisi olla ehjä. Mikä on energiapeli? Nyt jännittää oikeasti. Mä en yhtään tiedä, mitä täältä tulee. Itse asiassa tää on niinkin hyvin, että mulla ei ole edes joystickia kiinni, että jos tässä tarvitaan ilotikkua, niin sitten mun täytyy kesken kaiken etsiä semmoinen jostain, mutta katsotaan onnistuuko se näppäimistöllä. Onko meillä musiikkia? Energiapeli versio 1.1 D40 syyskuu 1985. Ruotsal-olot. Pohjoismaisen läänin energiahuollon simulointi. Pohjoismaiden ministerineuvostolle suunnitellut Erling Thorup Madsen. Kirjoita päiväys, eli äkkösiä ei ole. No, päiväys, no en tiedä miten tämä toimii, mutta nyt on 14.5.2025. Mahtaako tämä selvitä tästä päivämäärästä? Nimeni. No. Nimeni on tämä. Haluatko raportin? No kyllä, haluan raportin.
Nyt alkaa ajanjakso 1, on kevät. Odotettu keskilämpötila 7,3, lainojen korko on 10%. No, 80-luvulla oli kovat lainakorot. Selvä. Paina return. Painoin. Ja sitten vähän mietittiin kulutustilanne, rakennukset, teollisuusliikenne, ohjelman valinta, käyttö ja huolto, kauppa ja lainat, korjaukset ja uudistukset, tilanne, ajanjakson loppu, muu hallinto, loppu. Tää on tekstipeli, okei. No, 1 käyttö ja huolto. Voimaloiden käyttö, raaka-aineiden jakelu kuluttajille, sähkönosto, jakelu. Voimaloiden käyttö. Mikä laitos? Valitse numero. 1. Mä tiedän mitä numeroita meillä on. Laitos numero 1. Kapasiteetti 0,4 miljoonaa megawattituntia. Käytetty kapasiteetti 0, sähköä 100% ja sähkövoimalaitos 400 000 megawattituntia, okei. Haluttu määrä. No, mitä se hinta oli? En mä tiedä. Otetaan puolet. 0,2. Tuotettu 0,2 miljoonaa, eli 0,2 gigawattituntia sähköä. Ja ei lämpöä, okei. Rakennukset, sähkö ja puuttuu 0,33, okei. Kaukolämpöä puuttuu 0,1, sähköä puuttuu 0,33. Teollisuudelta puuttuu 0,5, okei. Ei tää ihan maailman niin kuin sujuvin ole tää peli. Mutta puuttuu sähköä, niin otetaan kakkoslaitoksesta kaikki irti. Öljylaitos 0,8, puolet ja puolet. Kyllä, pitäisi tuottaa kaukolämpöä. Haluttu määrä 0, no jos me saadaan sitten se täydet sieltä, niin hyötysuhde 60%, no se on huono. Öljyä palaa, sähköä ja lämpöä tulee. Okei, sitten sähköä puuttuu. Sähkönosto ja jakelu. Okei. Mitä meiltä puuttuu? Puoli. Tuodaan 1 gigawatti. Maksaa 3,5 miljoonaa. No kyllä, mä haluan, nostetaan sen verran. Energiajakelu käynnissä, mitään ei puutu. Ylijäämäsähköä on paljon, myyty 78 miljoonaa. Kassasäästö 228, mitäköhän se tarkoittaa? Pääseekö tästä jotenkin ylös? Pääsee. Kulutustilanne, kauppa ja lainat. Tilanne. Kevät. Voimalat. Tämänhetkiset voimalat. 1 vesivoimala tekee sähköä. 2 öljylämmitys. 3 hiililaitos, se on kombi. Ja sitten mahdolliset, voiko me rakentaa sitten uusi? Ei täällä voi rakentaa ydinvoimalan 1,2 gigawattia, se on varmaan sitten ruotsalainen, olisiko se Forsmark 3 kokoinen sitten. Vesivoimaa saa vähän halvemmalla. Öljyä saa hiiltä. Savusuodatin, kaasua. Helkkari isoja kaasulaitoksia. Joo. Pisteet. Oho. Pisteitä on. Polttoainevarasto. Öljyä on, hiiltä, kaasua. Uraania ei ole.
hinnat. Öljy. No tästä pitäisi varmaan nyt sitten vaan katsoa, että mitä maksaa noi polttoaineet ja mitä sähkö maksaa ja katsoa, että mikä tuotanto sitten kannattaa. Tästä täytyisi olla joku kynän ja paperia tai Exceliä, että saisi kirjoittaa ylös kaikki nuo kulutukset. Ja numerot, eihän noita kukaan muista. Et kyllä tämä käyttöliittymä on aika ankea. Tämä on varmaan basic-peli, mä luulen. Luulen, että tämä on ihan basic-peli. Täältä tulee sitten tietoja. Voi jestas, kun on numeroita. Joo. Muu hallinto sitten. Paljonko voit antaa? Tukea uusiutuvaa energiaa. Annetaan 1 miljoona tukeutuvaa. Liian vähän. Jaa, voi. Loppu. Kyllä mä ajattelin lopettaa. Yhteenveto. Selvä, peli loppuu. No en paljon pisteitä saanut. Mutta semmonen aika karkea peli, mutta en tiedä, en nyt muista, että olisin tätä missään nähnyt. Onkohan tää harvinainen keräilyharvinaisuus? Katsotaan toi listaus vielä, jos tää on ihan basic-peli, niin sehän pitäisi pystyä listaamaan sitten. Jep. No niin, montako 100 riviä meillä on sitten, no siellä on sitä tekstiä tietysti paljon. Ja sitten vähän noita yhtälöitä. No joo, no kyllä se nyt minuutin verran lataisi, niin kyllä se nyt rivejäkin tulee. Semmonen oli energiapeli. Täytyy varmaan jollakin konstilla vähintään tuo listaus ottaa tuolta ulos ja talteen ja katsoo. Tämähän pitää julkaista jossakin, jos ei tätä ole julkisesti saatavilla, niin tämähän on niin uskomattoman hieno peli, että kyllä nyt kaikki tämmöistä haluaa varmasti pelata. Eikö niin? Mitä onko energiapeli tuttu? Jos ei, niin nyt on. 7150 riviä basickia. Kuka haluaa naputella tämän lehdestä? Siinä menisi varmaan 1 ilta, kun tämä naputtelisi lehdestä niin kuin ennen vanhaa. Mutta joo. Semmonen pikatutustuminen energiapeliin. Että vaikutti sen verran köyhältä, että voi olla, että en pelaa tällä kertaa enempää, mutta ei tiedä. Katsotaan, mitä aika tuo. 85 energiapeli Suomi kuittaa.